Okei, okay, hei, mä oon Elmo Jankari, kenttäratsastaja Suomesta ja Iron Chunksista. No tietenkin DD on mun elämän hevonen ainakin tällä hetkellä, että sen on vienyt mut maailmanmestaruuksiin ja Euroopan mestaruuksiin ja nyt tänä keväänä sitten, tai kesänä nyt sitten olympialaisiin toivon mukaan. Ja sen kanssa voittanut nuorten Euroopan mestaruuskultaa. Ja, että toivon tietenkin, että kun kysytte samaa kysymystä 20 vuoden päästä, niin on joku muu, mutta tällä hetkellä näin. No, mä oon ollut 2013 jo EM:n jälkeen Tomi kutsui meidät sinne, niin se oli hyvät muistot sieltä.